vastaan, tai sitten kun se menee varmaan tuonne ylös, niin mitä raitteja tuonne päässä ja sitten. Tähän tulee äijä lähde. Mennään tästä Tuosta. siihen. Joo, se varmaan tänne. Saat siitä pettua kokonaan se. Sain, mutta kun 99 ammusta kamaat sit. Ei tuu siihen, se on vaan siinä, ei pitäisi tulla sinne. Tuosta aina kartasta näkee tuota, mihin nuo mennään. Tuollahan tuolla ylhäällä on, toivottavasti me päästään jostain tuon menneet tuon. Rynkyn kulit himoottas vähän tuolta raatokasalta. Me vaan 124. Eli ei oo hirmu paljon me vaikka kyllä. Oi vittu. Oi voi! Oh, ei vittu. Oo kaasunaamari. Joo, me en tiedä. Tästä ehkä menne tuu. Tästä ehkä päässä se. Tässä ainakin joku polku menne. Hyvä. Me, no, en ehtinyt edes osua sitä, mutta ammun. Yritin ampua just kuoli se, kun me ammun tätä ylhäällä. Siellä vai on. Sieltä sinun kannattaa kiertää sieltä. Tuosta näyttää menevä ehkä. No, minä tuun tästä samasta tuota. Ei kun vittu, tässä ei ole rappelia. No, nyt tuu kato tästä näin juokset, jos... Tuosta pääsen ehkä 10 meidän lisäksi. Tähän on kuollut, niin saa nähdä, onko täällä joku kyttä tuota, niin... Tuosta ota hei ammuksen. Nyt on täynnä, mutta kaasunaamari olisi kovaa näissä hetkissä. Tuolla on, älä, en ammu, yritän... Oh! Joo. Tuosta... Leittää laitan. Pakko näköjään tästä hypätä tänne. Kohta tässä ampuu kyllä ihan jotkut muut. Yhden sain downi. Joo, me on täällä alhaalla tuota. Nyt loppu pleitit, mutta onpahan se runkkari sillä downissa. Se sulla on varmaan pelastettu sen tuota. Minulla on tässä edessä tuota, no jos se tuota mietti puuta, minulla on, minulle jää kaksi ylimääräistä tuota. Niin. Artbeatillä ei näe missä. Joo, näkyy just siellä. 38 metriä joo. Suora etten. Mut tuossa talossa pelottaa, että on kansa. Nee. Vasemmalla. 37 metriä vittu, haistat paskasat granaatin tuosta hyvästä, on näin sulla. Ei osu. Auton takan. Me juoksin tonne. Mä yritän kiertää tästä, kun tuon kaasun tuota, kun tulle. Siitä yritän, me mulla on kaasunaamari, niin me otan tässä vähän. Perkele pääse. Pääsin alueelle, mutta... Ei vittu tässä, no onneksi tästä vielä pääsen kyllä, mutta... Joo, tässä hei, tässä on! Mennään sinne mun kallon. Joo, tuossa ylhäällä on. Saatto kuulla, tuota, ehkä miltä en tiedä. Heartbeatillä näkyy se, mikä on miuot tässä oikealla puolella. Meidän lisäksi 5.
Darkrader on ollut hirmu vireessä tässä. Dylan. Joo, se näkyy 40 metriä eessäpäin, eli se on suora sun nokaa eessä tai jossain. Köhän pitu ääni tuolla. Nyt kun Krampus tulee, niin ollaan. Me ootan vaan tässä kyllä vähän aikaa. Niin on ootahan siihen siinä, me yritän liikkua tuohon alueelle nopeasti, niin oota siihen vähän aikaa siinä. Tässä minun yläpuolella on, se on tuossa talossa varmaan. Lisäksi 4. Now. Meidän lisäksi 1. Dylan! Oh baby! Oh baby baby! Kansasi sillä! Tiedän kyllä itsekin millai. Nyt on hieno buginen tää loppuvaneimaatio niin kyllä. Antsa, eiku siis Darksu. Mitä se olit näin kovassa vireessä nytte? Hyppäsivät sylli. Joo, kyllä se on kun sä oot kahtonut sen verran noita JPEGin videoita niin. Kyllä se sokea kanakin joskus jyvällöittää tuota. Oli hieno tuo viimeinen tappo, kun se tuli suoraan minun selkään, en tiedä, se nähnyt vai vittu, se sit meiloppujen lopuksi on mun selkään, mitä tuotakin tuossa. Dylan!